Kaivaspas jotakin. No. God is great. Mä tapoin yhden niistä. Regrets, everyone. Your hearts are pounding. Hei! Toastina, älä osta mielelleen, mä painanko ostaa. Enemy spotted mid. Reloading. Sillä oli ase. Vittu, mä en osunut. Aha. Reloading. Jaa. Last player standing. Woo! 30 seconds left. Nee, mulla on kaksi assistia. Nahka kuunti tappusit. Voi Hanna. Nahka kuunti ja Rungstorm. Mikä? Rungstorm. Oh god. Mennä luota tota. Niillä ei kyllä vielä, okei, okay, on yhdellä yhdellä oppirahat. Oppirahat. Mä tapoin sen granun. Side is clear. Oh my fucking god, joku tuli jo tästä vein. Last player standing. Kasvirahaa. Banaani. Banana. Ew, bananalla on joku sairaus. Killjoy is an offense to my radiance. I'll break her apart. Ostetaanko me? Ostetaanko me? Ei. Mä menen ennenkaan. Reload him. Okei. Okay. Ei, no, mulla on vittu spektriä, mä sieltä. You're done. I got spike. Haluat tuot tänne, Rusu. Täällä on joku nimittäin. Täällä on Killjoy. Siinä on Vandal siinä. Mä en näe, mihin sä kuolet. Kerros toiseen suuntaan. Eli jos... Eiku, sinne vaan kato, juokse siitä vaan. Ei, ku tonne, ei ku... Tehille. Hyvä. One enemy remaining. Reina oli saitilla. Juokse. Se on ketä. Oliks teille vielä ne vandalit? Saatiinko mennä? Ollenkaan.
Okei, mä lähden hakemaan niitä. Se on tossa. Mä just vittu katoin karttaa. Last player standing. Oi kakka. Tossa, se on... Siinä vaan. Juokse! Mä en se räjähtänyt. Mä räjähtääks se vielä? Mitä? No totta kai se räjähtää! Ei se räjähtänyt, ei se räjähtänyt. Ei se räjähtänyt. Se räjähtää. Lost, lost, lost. Ajattelet se räjähtänyt. Minun ensimmäinen tappo. Hyvää työtä. Kuttu tappo, kuttu tuut, holololololol. Vitun 120 treinaa saatana. Missä se oli? Se oli tossa talon takana. Reini ja Chamber on aalla. Voitko säntää? I'm out of here. Okei, tällä kertaa voidaan pitmekeä pitää tää. One enemy remaining. Niitten spawnist. Täältä ehkä kuuluu jotain ääniä, mä en ole varma tuliko se täältä. Vai oliko se joku meistä? Mä en ainakaan juossu. Tää. Sillä on hoppi. Pushataan. Vittu! Ei satki. Sillä on hoppi. Voi kikkare. Yes. Voi ihan kikis. Haluatko se vappua sen? Mä voin ostaa. Okei. Okay. Meillä on kaikilla kolme tappua. Voiko se vappu olla ostamatta? Voin ostaa sulle. Aika hyvä. Thank you. Muuten mulla menee liikaa. Muuten mulla on liikaa. Joo, ostan. Sitten jos mä kuolen, niin mä saan opin. Kuku! Vaikka mä oon jututtaa mun. Joo, chamberin loppi. Joo, tää on tyhjä. Onks saitti tyhjä? Periaattees. Tässä on se pommi. Mä voin snaippaa tästä. Me plänttää. Se Reino tulee sitten. Spike down A. Speak me. Ei, miten mä en mukaan osunut siihen? One enemy remaining. Out of charges. Hyvää töitä. Mutta oppi. Kunnon skin. Aikamoinen. Remind me to never piss you off. Okei, no, osta vaan. Oho, haluatko joku? Minkä? No, ei, kiitos. Okay, mä pidän sen sitten. Vai haluatko se? Haluatko se? Pommi. Tähän. Kuka? Ai, haluat. Heitä se siihen maahan, sitten. You want to play? Let's play. No se ei nyt toiminut, koska äsken se oli, että ne pelkät ne kalat värjääntyy, eikä mikään muu. Oli se erikoinen. Aha, mitä vittua? Okei.
Runestorm pisti stormin pystyyn. Okei, okay, midis on kaksi. Spike ja mikä sinne? Spike down, mid. Mihin me juostaan innoissaan? Last player standing. Vittu, mä oonhan vitu huonossa kohtaa. Miten mä näin sen aseen? Miten sä onkaan osunut siihen? Mä näin sen aseen. I'm twitchy here, let's go already. Oh, mä olin niin huonossa paikka. Onko mennäks A:lle välillä? Go, go, go! Mennään vaan. Makkaroita ja juustoa! Laita sun kolo tuohon. Päästään sinne. Ehe ehtinyt. Väärä kolo. Teekö siis väärä spray? Ok. Oha vittu. Mitä välin näet? Mä laitan ton paskalle. Saake kuollu. No voi vittu. Oho. Mä tuun sinne päin. Vitun Reino, se tappaa mut joka vitun kerta. Se tulee... Se on 19 tappaa, jännä. Se on tri-ruumissa. Reino. Joo, ja siellä oli toi vitun... toi Sovan botti. Ei, hyppy! No mitä tapahtuu? No voi vittu pyydy. Nahkis tuli läpi tästä ovesta. Ei kurkata. Vittu! Mä en osunut siihen! Suona defusaa. Ei se näin. Nahkis. Tuu runkku tappa mut taas! Eiku ei tappanutkaan, kun mä tappan. Aika rumasti sanottu. No sen nimi on! Ja mä sille voi, mikä se on tullut itellä. Runkku vaan penetroi täällä koko ajan. Mitä? Mitä? Saapu seinistä läpi. Niin ampuu! Se on paska. Mä voin tuon miinottaa vappu tää, jos sä oot mennä midiin. Mä voin miinottaa tää. Ei mä mennä täältä. Anko? Ja jälkeen spike. I have the spike. No voi... Ok, vittu. Runkstorm tuli. Runkstorm meni. No se ei ollut Runkstorm. Ei, mut se oli vaan tappo vapu. Aa. Ja sillä oli Odin. Jep. Niin, sillä on ollut monta kierrosta jo. Et se voi penetroida kaikki. Seinät. Ai vittu, mä pääsin siitä. Ei. Tää lyyli jäi. That's three. Vittu, se on botti. Apu! Aika muinen. Pujina. Pyhinä. Mä en vittu kurkkaamassa vittu... ollenkaan. Ihan, mä omuin sen kerran. Asuin sen kerran. Mutta se osui minua päähän Vandalilla. Mä oon sillä Odin. Joo, koska Odin ei tapa yhdestä päästä. Remember, stay out of the fire. Super high level tactic. Remember that, yeah? Oh, se vetää. Tapa yhdestä päästä. Mitä? Joo, se vetää. Mä en ajattele aseita. Vaikka mä ostaisin Phantom. Nostaa opi. Se ei vetää yksi ostaa opi. Aivan.
Okei, okay, minä ostan sitten vandalin. Noin, sun Reina, sun Nightmare olisi ihan. Ai tyhjä! 120 nahkis. Nahkis dead. Kurkku oli siellä niitten. Kuka ei kato? Vittu runkku. One enemy remaining. Rokka se pää. Idis. Tää ei vitu. Oh, tossa! Se on market. Mä se on niinku midis, niinku tuo B-saitin midis jossain. Mistä te upgradeat tää ase? Kuka ostaa tällaisen vitun kalliin hienon skinin? Hei, mä voin antaa jollekin vandal, jos joku haluaa, ostaa, niin mulla on vandal tarjota. Ruusu, tässä on sulle vandal. Anna mulle. There is a free vandal here. Ota pommi tosi. Otin. Voimme suuttaa. Mä en vaan. Nyt aihe pommi maahan sitä ennen vaikka. You should run. Enemy A. Ah! Oko. Reina oli tuolla ja Saber juoksi johonki tonne. One down. One enemy remaining. Was that their best? Cut them both. How embarrassing. Tässä on Vandal. Siinä on Vandal. Tää oli mun lassi. Miten sä tulit puukottaa sitä? Mitä te tulit oikein juosta sieltä. Mä näin sen lasin läpi. Mä halusin tulla puukottaa sen. Eikö mä halusin puukottaa sen? Mä näin, kun sä tulit sieltä juosta vielä. Tää on vika räädi, ostakaa kaikki. Mä astan Odin. Oh my god. En osta. Sä voit vaihtaa sun title is cringe. Mun mielestä se on. Joo, no, mä näin missä sen saa. Let's play. Välillä tänne. En halua leikkiä. En mäkää. Laitan tän tuhnun. Ehkä se on pelaa. Se on tossa oikein läti. Timber on siellä. Spike is down. Spike down. Ei oo enää. Ok. Soika enää. Siellä ylhäällä on joku. Nahkiksen eliminointi. Ai, joku yrittää kärventää minut. Mä yritän saapua sinne. Munkin mielestä. Se on se fucking Reina taas. One enemy remaining. I have this bike. No niin, sun Reina on kuollut. Ah, vittu pyllypaska, se on siellä ylhäällä sen. Pyllis. Runkku. Se varmaan olettaa, että se menee sinne, kun jos se vai jää tohon, missä se pommi on, niin... Oi! Tossa on joku myyrä! Kyllä. Selkeä myyrä. Täällä myös. Joo, Chamberia pitää nerfaa. Chamber on hyvä. Mä en tiedä, mikä tää on. Joku kissa. Toi on selkeä kissa. Sitten täällä on hiiri. Tää on jo ihan... Se on rotta. Rottan ei hiiri. Hiiri. Pieni tommoni rutsu. Rota ryökäle! Mä. Oh, rats. Ai, mä söinkin sen. Mischief. Oikeesti? Joo. Cool. Mulla oli kaksi rottaa. Yeah. Mary and Pickin. Söpö! Toistavaa. Ne oli söpö, ne oli tosi fiksui. Ne oli taskukokoisia koiria. Kuka on hullut riksut? B vai A vai mitä? No B, ainakin heitettiin tämmönen. Epä.
Enemy spotted B. Joku, mikä paljastaa sijainnin. Joo, me meni saitille. Ok, vittu, mä ammuin miljoona kertaa ohi. Jälleen meni. Hyvä ruusu. Vauksy vau. Spike planted. Mulla on 3 HP. God is great tappo mut. Liiku mihinkään ja sit mä ammun ja sit se menee silleen sen molemmat puolelta vaan lentenee niin vitun luote ei mennä sun yhtään mihinkään. Vaikka se sit se vitun paskaan siis sepään kohaa. Ja mä en siis liiku. Ja sit se vaan menee silleen edes takaisin silleen piu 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 piu. Niin kuin mikä vitun järjestä. Sattelija topea. No. Tappu silleen. Hitaasti. Valtin saa kontrolla sitä rekyyliä. Gotta go! Whee! Se ei liikkunut mihinkään. Siis se, kun se tossa menee niinku vasen ja oikee. No. Osteleeks mitään? Mä ostin Spectre. Se mä enää voi ostaa muinko. Minä tiedän. Oh, onks meillä healeria? Reina, heal me! Mitä ei! Mä vaan se riikalasi sun takii! Mä mietin teleporttaa toi gappi! That's not my fault. Ne tuli häiritsee mua. No mitä vittuu? Ok, niitä on täällä ainakin 2. Tos ja tuol. Molempi reaction time on par. Yeah, no niinku mid. 104 sovaan. Aha, sua tuli sit läpi. Mulla on vittu 5 HP. Last player standing. 30 seconds left. Lähtikään ne. Taitil toisessa saitil. Hei, tulee tähän. Spike planted. Ei tuu 2 vielä. Ei! Meni super hitaasti tuo. Olis tullut, että ne osaa siellä alla. Ei ole Reino. Moi 5 HP. We're here because we're the best. Don't any of you forget that. 27 tappa, holy poop. Works. Paskis. Ah, mix over. En 27 tapasta 9 on minä. Tiedät. Sova tappoi mut kerran. Koska se koko ajan tappoi mut. Mä vaikka jos ostin. Niinku full, niinku forsetin. Mid? Aa? Ei kuulu missään mitään. Ei kuulu alkaa ei. Mitään. Me ootetaan, me seisoskelen täällä spawnis. Joo. Mä veikkaan, että ne ottaa joku mid-kontrolli nyt. Midis ei tapahdu mitään, meillä ei ole ketään tyyli midis. Kuulus, 2 preitä. Spike down A. 66, sova 22, chamber 9. Reloading. A lot of damage. Spike A.
30 seconds left. Okei, ne lähti molemmat. Mut Spike on täällä. Spike on täällä. Niin. Voiko joku katsoa tuon sivustan, tuon triiruumi? No ok, kun sä suljet sen, niin mä en pysty enää itse katsoa sitä. No hyvä. Nyt tietää, että tulee täällä siitä. 10 seconds left. Toivottavasti mua ei ole mitään kylkeä. No tuskin, ei mitenkään ehdi sinne. Hei, mä aloin kun ase! Mä unohdin! Mä unohdin, että mulla on Spectra! Hei! Mä unohdin, että mulla oppi, kun mulla on toi toinen ase. Go, go, go! Go, go, go! Ho, ho, ho! Tikka, joo! Kikkeni kuu! That's a good spot. Mä äsken hyvä setup äsken. Niin kuin me ei olisi päässyt mitenkään midis läpi. B. Kuulostaa vähän siltä. Joo. Aika lailla siltä. Vittu. Reloading. Sake plänttää. Joo, Reina sai tiltos niinku siellä boatis. Sake on siellä kubis. Joo, Sake on kubis. Okay, ai mikä se on tää? Eikö se on Boathouse? Boathouse. Voitte. What the heck? Oi! Fight's not over, you know. Kunnon aseen. Back and forth, back and forth, back and back and back and forth. A gift. Kuulu. Kahden askeleet. Ja drone tulee. Aika hyvä! Minimapis vaan näki, kun ne vaan räjähti. Kun mikäkin kakka tippu pönttöön. Mä oon käyttänyt yhtä, mä oon yhtäkään luotiin. 104. Nää. Valssi. Ota ase! Kerttu rupes hiipii se ase, ettei se ase vaan vahingossakaan huomaa sitä. Ettei se karkaa. Koskaan tiedä. Ei sitä tiedä, se on ujo ase. Kekko, ostaa minulle ase. Okei, täällä on okei. Toastina. Kiitos. Hyvä. You want to play? Let's play. Miten sillä on nyt ulti? Aika mä käytin mun ulti jo. Never mind. Vielä oli ainakin jotain. Mulli. Pekkaa, lämmöt karkaa. Enemy B! Nowhere to run! No mitä vittua? Sitten se muka tiesi, että mä oon tuolla. Ne plänttää meille. Ai vittu. Miks mä jäin siihen? Mä just mietin, miks sä menit siitä, kun ne. Mä ajattelin, että mä pystyn tappaa sen siitä samalla. Mut en mä ehtinyt, se oli siinä niin reunalla.
I don't know. I died. I just died in your arms tonight. Must have been something you said. Toi taas jotain, mitä sun heilo lähetti. Mitä, et sä tunnista 80-luvun biisejä? Eikö mä vaan kysyn, et onks tää nyt taas sitä, että sä lähetti. Remember, bullets hurt. Mä nyt vappu oli onnistunut friendzoneassa. Ai käyttämällä sun omaa taktiikkaa. Joo. That was lame. No fun. I'm out of here. Sä meet sinne, okei. Okay. Mä tuun heittää tähän tämmösen. Mitä vittuu? 114 Sagein. Oikeesti mä en osu vittu yhden. Idea on tyhjää. Varmaan B. Mä nimittäin tuli A:lta. Alla joku plantta. Spike planted. Okei. Okay. Varmaan menisit midin kautta. Silleen just hyvin siihen aikaan, kun mä rotatoin. Chamber on midis. Joo, mä kuulen sen. Kiitos oot, kiitos oot. Oi, kiitos oot takaa, kiitos oot takaa, kiitos oot takaa. Joo. Takana, on takana. Joo, se oli sun takana. Se meni niinku tonne, mihin se niinku toi yks kuolemaan tuo, niinku ihan A:n oikea reuna. Kun sä katsoit niinku siihen pommiin päin. Mä ammuin aluksi sitä, että mä en osunut, sit se tuli sovaan, mä ammuin sovaan. Mä en osta mitään. Ai me ei osta mitään. Okei, mä ostan light shieldin. Mä ostan heavy shieldin, sit mä en osta mitään. Mä voin ostaa Spectre ilman shieldin. Vittuu. Ei tullu alle. Hyvä, mä saatan orbi ilmatteeks. Ai vittu, 130! Kolme kutiin. Mä laitan paskana tää kattokaa. Tuu chamber. No, se oli 130. Joo, tuolla chamberillakin on 20 HP edellä. Niin tärisee se botti, se pommi vaan siin. Se oli tossa. Joo, se on siellä pari kertaa. Turvastettava.
Charges batteries. And I need a recharge. Okei, mä voin mennä vaihteekseni B:lle. En tuu tuonne A:lle tekemään, paitsi äsken ne meni, mut pienen vänkäyksen jälkeen. Ja sitä edellisellä meni. Joo, mä kuolin sillä. In we go. Sekin taisi olla pienen vänkäyksen jälkeen. Miksi kaikesta pitää aina vänkätä? Reina midis. Mitä vittua, 140? Tuun kusetusta. Se on vasta 40 tehty. Reloading. Enemy mid. Precision kill. Kun arket. Arket liikkeestä. 30 seconds left. En tiedä, miten se ei kuulu sua. En mä tiedä. Ehkä se kuuli, mutta se oli liian keskittynyt. Kekoon. Koska se nimittäin tuli sieltä ihan vitu kovaa. Niin tulinkin. Anna Kekolle se oppi vaikka. Tässä mulla on ulti. Kautta, hyvä. Jee. Oho, tässä on kun on diskovalo. Siit kuuluu kiva ääni, kun se tuntuu. Mä kuuluu. Onks tää fi? Onks tää jo vika roundi? Ei oo vielä kolmas vika. So musta tuntuu, että tulee nyt A:lle. Taas. Mä vaan jään tänne A:lle, kun kuitenkin vänkää tähän A:lla. Sitten tulee kuitenkin A:lle. Onko se vappu ampuu sitten mulle kuteisiä? Nowhere to run! No, kiitos. Se rekaas vaan koko ajan mua siellä. Mä en saanut tappaa jokin viiteen roundiin. Spike planted. Hyvä. Ender oli midis. Mutta ehkä se on tullut sieltä pois. On vasemmaa, vasemmaa. Lähdäänkö se nyt B:lle, kun on tullut tänne aika monta kertaa? That's a good spot. The hunt begins. Ainakin toi
darttia tää. Mm-hmm. Onko? Mä menen sinne. Vittu! Nää tutkii midiin, Ruusu. Niin outo. Se taisi olla tässä. No ei mitään chanssi. Joo, tää on hyvä. Ei. No se mikä sinä yrität? Stunnaa sinne. Stunnaa sinne boathouseen, yes. Sitten vedä seinät pystyä ja... Takana. Match point. You, you say something? Sorry, ears still ringing. Hei, jos me ei voittaa, me hävitään. No näinhän se on. Siltä tilanne vaikuttaisi. Oho. Jep. No, nousu aika hyvin. Kaksi nähty B-mainil. Kolme nähty B-mainil. 66 savaan ja 50 killjoyhin. Tuoksi killjoy. Menee A:lle. On jo A:lla. Jep, siellä on varmaan se sake. Spike planted. Tai chamberi vissi. Ne killjoykin oli siellä. Kun joo, killjoy juoksi just midistä. Yksi oli pommin luo. Siellä on ikään. Jep, se on vieläkin se. Siinä se oli, siinä se oli! Eikö se Anni sieltä pommin? Ei mitään, ei ole, se on jo sova siis. Hetit sitä. Mä luulen, se oli vika, sori. Väliä hieno se 360. Turpiin tuli! Noin, mitä sä sanoit, turpiin tuli? Me hävittiin. Katsotaan timeline. Kolme putkea. No kyllä mekin saatiin, no me saatiin 5 putkea tuolla puolustuksessa. Eikö hyökkäyksessä?